Tervetuloa Eekoks Suo-blogin ensimmäiseen Faija Corneriin. Tänään meillä on vieraana Jukka. Jukka on mulle tuttu jäbä siitä, että oltiin semmosessa Ihola TV-sarjassa. Satuttiin samaan aikaan ja siitä asti ollaan pidetty yhteyksiä. Ja käyty lenkillä. Käyty lenkillä ja käyty löpisemässä ja tehty vaikka sun mit. Ja mä tarjoan jotain herkkuja tähän kärkeen. Tänään meillä olisi rahkapullat. Rahkapullat, ole hyvä. Ja otas itsellenikin. Ja kun se kahvinkeiti on lähtenyt, sitä ei enää ole. Niin mulla olisi pillimehä. Se käy oikein hyvin. Onko tutun näköinen? On. Ota se siitä. Niin Mut Jukkahan tosiaan ehkäpä maailman sympaattisin. Voiko sanoa nyt jo ex-biojätekuski vai? No, vai mitä jätkälle kuuluu? Niin, kerropas nopea referointi. Kerro ihan omin sanoin. Vuorotteluvapaalla on nyt vielä kesäkuun alkuun asti. Ja opiskelen Laajasalo opistossa radiolinjaa ja radiolinjalla. Ja sieltä olisi nyt, jos hyvin käy, niin saisi jotain uutta ammatillista pöllittyä elämää. Ootko tykännyt ollut? On ihan törkeän paljon. Mä olin alkuvuoden helmikuusta maaliskuun alkuun 6 viikkoa olin Yle Hämeenlinnassa harjoittelussa ja nyt on Radio Helsingissä harjoittelussa. Radio Helsingissä. Onko ollut hyvä meininki? On. Nyt tänään oli itse asiassa toinen päivä ja on ollut oikein mukava paikka. Molemmat on ollut hyviä. Ja en ole niinku katonut pätkääkään. Rahahan ei ole. No sehän, mutta ei niitä katso miettiä, kun tekee semmoisen jutun, mikä... No niin, ainakin sen voi sanoa, että on päässyt tekemään just sellaista juttua, kun haluaa tehdä. Ja toivottavasti nämä jotain sitten poikii, että pystyisi jatkaa sitten tällä linjalla kesäkuun jälkeenkin. Mutta jos ei, niin sitten... Aivan varmasti. Mutta otapa haukkua, vaikka vähän siellä meni niin rahkapullo maistuu. Eikö ole hyvä? Arvo 5. Hyvä. Taisi olla kaupan, mutta on hyvin on. Mut sit se on tullut iso tuki tässä Metsin prosessissa, mennään vähän diipimpiin aiheisiin. Niin sulla on sama tausta. Eromiehet. En tiedä viittikö yläfemmaa heittää, heitä nyt kuitenkin. Niin miten tässä vähän vielä rypeä meiningeissä, niin miten tästä selvii? Jotenkin tuntuu hirveä tyhjiö sisällä, haavat on ihan auki, niin tuntuu, että ei pysty ottaa siis ihan stappiin. Mennään jo, ei tule enää romahduksia, mutta ei tule myöskään mitään hirveätä iloa ja juhlimista. Mennään aika niin tasasta tallaamista. Miten se seuraava stepi, miten se voi ottaa? Eikä se hetkessä tuukkaa, että eihän siinä, se on hirveän kliseinen, että aikaa ottaa, mutta se nyt on vaan valitettavasti niin, että niin se on. Et usein siihen auttaa kaikkein parhaiten vaan aika, eikä sitten... Sitten sen oikeastaan huomaa, sitten alkaa itse vasta huomaa sitten, kun alkaa olla paremmin, että ei tule enää niin kuin minkäänlaisia laskuja. Itellä siinä meni pari vuotta. Että alkoi olla sillä. Ei siinä ole tosiaan. Tää ei nyt kovin lohdullista. No ei ollut, siis kaikki sanoo, että siis aika parantaa. Varmasti onkin näin. Niin. Mutta kun on niin pyörämyrskyssä, jotenkin toi niin tuntuu maailman huonommat ohjelmat. Mutta siis näin se on, mutta ei tässä eihän semmoista oo, että tässä mennään näin yli. Ei, no kun se just sellaista oikotiet siihen ei oo. Se mikä itse edes jonkin verran oli keksiä sellaisia juttuja, sellaisia ihan omia juttuja, joista sai sitten uudenlaista iloa ja sellaista, jotka oli ihan vaan niinku itseä varten. Silloin oman eron... No mitä jätkätekin? No mä rupesin juokseen silloin, ekan maratonin juoksin, puolimaratonin juoksin meidän erosta mun mielestä puoli vuotta sen jälkeen. Siis onneksi on urheilu, mikä on tärkeää. Joo. Siis sitä kun tekee, pistää lenkkarit jalkaa, lähtee ulos. Se on tosi tärkeä, se auttaa niinku pääkopankin kanssa. Mulla monesti kävi niin, että just ahdisti, otti päähän, otti lenkkarit, meni juokseen ja lenkin jälkeen huomasi, että no ei nämä asiat niin huonosti ole. Mutta se on vaan, siis sullakin pieni lapsi itselläkin, niin kun tämmönen pieni lapsi täyttää sitä elämää aika hyvin, niin se tyhjiö mikä jää, se on se tuntuu joo. Ja kyllä mä ite... Miten se voi täyttää? No mä ihan ite suoraan näin tosi paljon kavereita ja yritin keksiä. Ja teikin siis paljon kaikenlaista ja nekin oli hienoja juttuja, hauskoja.
näin jälkikäteen, niin olihan se paljon sitä tyhjön täyttämistä, mutta ei se mun mielestä ole mitään pahaa. Mun mielestä se on ihan ok. Sitten kun on aikaa, niin miksei sit näkisi enemmän kavereita, miksei sit menisi ulos. Yhdessä vaiheessa vaan itse huomasi, että aina niinku otti noista työunista pois, että saatte 4-5 tuntia nukkua. No niin, sitten se koostautuu sieltä, kun menee koostautuu pidemmässä juoksusta, ei hirveä. Mutta kiva siis sun kanssa on käynyt, näkee, sä taas nautit elämästä, näin mä olenkin kokenut. Sulla on kaikki on jees, elämä hymyilee, lasten myös homma toimii. Ja lasten kanssa ja sitten itse on nyt reilu vuoden, puolitoista melkein. 1,5 vuotta ollut niin kuin avoliitossa. Että ai siis. Kyllä se sitten aina jotenkin elämä. Mutta itse taas just toi esim. Uusi suhde. Niin tuntuu tällä hetkellä kohtuu kaukaiselta. Joo, eikä sekin on sellainen asia, että sitä ei oikein pysty nopeuttaa. Että ei se ne asiat sitten. Nyt pitää laittaa eka tää oma pää kuntoon ja käsillä tää juttu. Ennen kuin edes miettii mitä tuolla. Ja usein se huomaakin, että sit kun alkaa olla enemmän sinuit itsensäkaan, niin sitten alkaa niinku ole valmis tapaa uusia ihmisiä. Sitten usein siinä käy niin, että uuset ihmisetkin jotenkin löytää sun luo. Että se menee mun mielestä vähän niinku yhdessä se homma. Mut jos sohvalla istuu kotona, niin tuleeko joku koputtaa tuohon ikkunaan? Se ei välttämättä. En tiedä. Mä en tiedä miten täällä Helsingissä on tapana. Kaukkalassa. Korkeintaan linnut kopahtaa ikkunoihin. Ja tipahtaa siellä alas. Niin. Nehän on muuttolintu aika nyt. No nyt ehkä tännekin voi joku koputella sitä. Mut hei, siis mulla värisee taskussa, koska nää kestää muutaman minuutin, koska kukaan ei jaksa kuunnella meidän höpinöitä pidempään ja kukaan ei katso hirveän pitkään YouTube-pätkiä, joten haluan kiittää sua ensimmäiset Fire Cornerin vieraasta. Tulee bonuskysymys. Tämä oli kunnia. Monta kieltä on harpussa? Harpussa? Tiedätkö, mä soitin harpussa? Joo, se on jos reikkaat tämän oikein, niin saat toisen pullon. Piste. Sanotaan, että 32. Aika lähellä. Sooloharpussa 46-47. Ai. Millaisia terveisiä meikä uuden E2O-blogin lukijoille? Voitko heittää ihan jonkun? Ihan kuin pienen. No, loistavaa kevättä ja pitäkää itsenne ihmisinä. On hyvä. No niin, kiitos.